Alansa terävimmät erottuvat yleensä aina joukosta. Edukseen. Terätoimitus Osakeyhtiö on teräalan ammattilainen, joka on pitänyt osaltaan suomalaisen teollisuuden teriä pyörimässä vuodesta 1979. Erikoisliikkeemme perustettiin Lahden kaupunkiin puusepän teollisuuden tarpeisiin. Vuosien saatossa yritys on kasvanut merkittäväksi partneriksi myös metalliteollisuudelle. Me työskentelemme modernilla konekannalla ja tekniikoilla, jotka täyttävät tämän päivän puusepän ja metalliteollisuuden tarpeet. Laitekantamme on monipuolisuudessaan ja määrällisestikin Suomessa vertaansa vailla. Ja tietysti kaiken takana on kokenut ja terävä henkilökuntamme. Me tunnemme terät. Liiketoimintamme ydin on niiden valmistuksessa, teroituksessa, huollossa ja myynnissä. Kattaen kaikki puusepän teollisuudessa käytettävät terät. Timanttiterät, pyöröterät, spiraalitapit, muotokursot ja lukuisat muut. Puoleemme voi kääntyä yksilöllisissä erikoisterätarpeissa. Suunnittelemme ja valmistamme ne juuri tarpeenne mukaan. Palvelemme asiakkaitamme koko maan kattavalla myyntiverkostolla sekä omalla myymälällä. Tulemme myös mielellämme yritykseenne paikan päälle, jotta saamme parhaan mahdollisen kokonaiskuvan toiminnastanne. Vuosikymmenien kokemuksella ja asiantuntemuksella ymmärrämme asiakkaidemme tarpeet ja osaamme vastata niihin. Pystymme tarjoamaan aina oikeanlaiset kokonaisratkaisut luotettavasti ja toimitusvarmasti. Meillä terätoimituksessa on aina uskottu tekniseen edelläkävijyyteen ja investoitu alan uusimpaan tekniikkaan. Kotimaisuus on meille tärkeä arvo. Olemme täysin suomalainen toimija ja asiakkaille se tarkoittaa huolettomuutta. Kaikki tuotantomme työvaiheet tapahtuvat täällä Lahdessa ammattitaitoisen henkilökuntamme toimesta. Näin pystymme takaamaan laadun ja toimitusvarmuuden. Pystymme reagoimaan myös yllättäviinkin tilanteisiin. Kansainvälisyys näkyy terätoimituksen toiminnassa yritysasiakkaina sekä päämiesten merkkiedustuksina. Myymme vain arvostettuja, alan parhaita eurooppalaisia brändejä. Valikoimista löytyy yli 2 000 tuotetta ja vakioterät ovat saatavilla suoraan myymälästä. Terätoimitus tunnetaan viimeistellystä työn jäljestään ja asiakastyytyväisyydestään. Työskentelemme tuhannesosamillien tarkkuudella ja olemme sitoutuneet siihen, että jokainen terä ja jokainen työvaihe noudattaa korkeimpia laatuvaatimuksia. Tähän suuntaan haluamme kehittää toimintaamme jatkossakin. Kyllä meille on kunnia-asia pitää asiakkaat aina parhaassa terässä, sillä mikään kalleenkaan puuteollisuuden kone ei tee laatua, jos on tylsää. Tervetuloa asiakkaaksemme. Terätoimitus.